Kello on tasan 13.30, mikä tarkoittaa sitä, että täällä Satakunnan lavalla siirrytään seuraavan ohjelmanumeroon. Tässä minun kahden puolen istuu kaksi taiteen ja kulttuurin monitoiminaista, Mari Rantasila, Annu Valonen. Tervetuloa päivää kaikille osastolle. Hei kaikille! Tänne päin vaan suunnistakaa. Vielä on tilaa etupenkissä. Te, jotka tässä istutte jo hetki sitten paikalla, näitte, kun daamit tässä täyttelivät lomaketta. Kyse ei ollut matkalaskulomakkeesta, vaan kyse oli siitä, että nyt itse asiassa tämän 20 minuutin keskustelun hetken aikana heille kummallekin tullaan kirjoittamaan ikioma runoteos. Meillä on osana tätä osastoa, on tuolla minusta katsottuna oikealla puolella runokioski. Siellä istuu taiteilija Aija Amee tekemässä runoja halukkaille, ja nyt tämän istunnon päätteeksi te tulette saamaan omat runonne tästä tilaisuudesta. Ihanaa. Aivan mahtavaa. Mutta liikkeelle. Miltäs kirjamessumeininki teidän näkökulmastanne on tänään perjantai-päivänä näyttänyt toistaiseksi? No tultiin just Helsingistä, käytiin syömässä, oli hyvää ruokaa. Mutta se, mikä musta tosi ihana juttu, että Helsingissä messukeskuksessa on useasti silleen, että ne on todella lähellä toisiaan nämä keskustelutilaisuudet. Mikä tässä on mahtavaa on se, että tässä ei ihan viereinen keskustelutilaisuus kuulu niin kuin meidän korviin, niin tämä on hyvin järjestetty, että kiitos järjestäjille siitä. Joo, näyttää monipuolisesti. Mä bongasin tuolta heti antikvariaattisen puolelta tuommoisen vanhan aapisen. Ja me Marin kanssa tunnistettiin molemmat, että siinähän oli ainakin minun ensimmäisen luokan aapinen. Ja ei maksanut kuin 10 €. Mä taidan mennä ostaa sen sieltä. Joo, pitää käydä katsoa kaikki vielä tämän jälkeen, kun tästä olemme pääsemme eteenpäin. Eli nyt hei kaikki kuulijat tiedoksenne, että älkää ostako sitä aapista, se on Annulle korvamerkitty kappale, mikä sieltä löytyy. Kiitos. Ja Kari Levola nähtiin, Satakunnan lähtöinen kirjailija, tuossa syömässä. Se oli hauskaa, moneen vuoteen on nähty, mutta mä en ole ainakaan nähnyt Kariin. En minäkään ole, joskus junassa vilaukselta, mutta tosiaan me molemmat tunnetaan Kari, että näin pieni paikka Pori on sitten loppuviimeksi. Puhumattakaan Turusta. Jos Turussa törmätte vielä kaiken lisäksi häneen. No nimenomaan. Mutta hei, molemmat olette todella monessa taidekulttuurijutussa olleet vuosien aikana mukana ja tälläkin hetkellä mukana, mutta mitäs kuuluu tällä hetkellä? Mitkä ovat sellaisia asioita, mitkä ovat teille nyt juuri nyt akuutteja asioita? Kumpi aloittaa? Aloita sinä. Joo, tällä hetkellä kirjoitan ja sitten näyttelen. Meillä on semmoinen kolmisen näytelmä, joka kiertää koko ajan. Mä oon siis näyttelijä ja käsikirjoittaja silleen niin kuin päätoimisesti. Ja meillä on semmoinen huippuosaajat, jota mä oon itse käsikirjoittanut Jukka Keinosen kanssa ja sitten pari muuta juttua. Ja niiden kanssa kierretään. Ja sitten olen myöskin Merikarvialla kulttuurisihteerinä osa-aikaisena määräaikaisessa toimessa vuoden 18 loppuun saakka. Ja suunnittelen nyt sitten tulevaa kesää ja väliajat sitten luen hyviä kirjoja ja opiskelen myöskin lyhytterapeutiksi tällä hetkellä. Paljon on monessa mukana, Annu. Mulla on tilanne se, että vähän hassu tämä ammatti, tämä taiteilijan monitoimiammatti. Tekee hirveästi töitä, mutta välttämättä sit kaikki ei mene koskaan niinku eteenpäin ja sitten siitä ei tietenkään saa palkkaakaan tosiaankaan aina ennen kuin se menee sitten tuotantoon tämä elokuva tai näytelmä tai mikä onkaan. Musta tuntuu, mä toivon, että ensi vuosi on tosi hyvä vuosi mulle. Mä uskon näin. Mä oon nyt 4 vuotta vienyt erinäköisiä hankkeita eteenpäin. Ja ainakin yhden voin varmasti sanoa, että ensi vuonna ohjaan Kansallisteatteriin semmoisen käsikirjoituksen, Kirsikka Saaren ja Jenni Toivoniemen käsikirjoituksen, joka on alun perin lähtenyt mun ideastani, jota yritimme elokuvaksi ensin, mutta nyt se on tehty teatterille, Kansallisteatterille, pienelle näyttämölle, ensi jotain 2017 marraskuussa. Et se mä tiedän, että se tehdään, mikä on mahtavaa. Ja sitten pari vuotta vienyt eteenpäin semmoista lasten elokuvaa Pulupoin ja Ponin kirjoihin liittyen. Ja nyt näyttäisi tosi hyvältä, että sekin ensi kesänä kuvatta, se oli sen sieltä sitten 2018 kesällä. Mutta sitten on vielä viimeistä päätöstä, että lähdetään nyt sen kanssa Amsterdamiin pitchaamaan. Se on itse asiassa ensimmäinen suomalainen lastenelokuva, josta haetaan tämmöistä kansainvälistä yhteistyötä. Et sillä tavalla niin kuin historiallinen, mutta toivomme, että tämä menee läpi.
Pääpäätöksiä odotellaan lokamarraskuun vaihteessa. Jos näin on, niin mulla on ensi vuonna tosi paljon töitä. Semmoisia töitä, mitkä tulee teillekin näytille valmiiksi ja semmoisia, missä on niin kuin palkkaakin, niin se on ihanaa. Ai molemmat loistavia puolia asiassa. Mutta teillähän on Annu ja Mari myös aika paljon yhteistä työhistoriaa. Risto Räppäjä elokuvathan ovat olleet muun muassa teidän yhteistä työmaatanne. Paras niin... Rauha Räppäjä tässä. Kiitos, kiitos. Paras ohjaaja Evy, Mari Rantasila, aina iloisella tuulella ja hän on erittäin hyvä näyttelijä myöskin siinä suhteessa, että aina kun hän tuli aamuisin töihin sinne elokuva ohjaamaan, niin hän oli aina loistavalla tuulella. Oi kiitos Annu. Ja Karon kanssa hän aina itki. Kyllä, se on totta. Mutta nyt hei Mari, sun on pakko kertoa, että minkälainen tämä sitten on näyttelijänä tämä Annu, kun aamu tulee ja hommat alkaa. Annu on musta aivan ihana sillä tavalla. Näyttelijöitä on monenlaisia, tiedän sen, koska olen itsekin näyttelijä. Mutta siis on semmoisia näyttelijöitä, jotka tekee niinku yhteistyötä ja kokeilee asioita. Ja on semmoisia näyttelijöitä, jotka ei kokeile mitään, vaan tekee just sen, mitä ne itse vaan haluaa. Ja Annu on siitä ihana, että hän lähtee kokeilemaan kaikenlaista. Huolimatta siitä, että jos joku tuntuisi aluksi, että onko tämä tämmöinen, no kokeillaan. Sitten jos se ei toimi, niin se ei tietenkään toimi. Mutta se on musta näyttelijällä yksi ihan tärkeimpiä asioita, että hän lähtee heittäytymään ja kokeilemaan, että sitä tehdään niinku yhdessä sitä työtä. Koska elokuvassa varsinkin siinä on niin paljon kaikkea, mikä vaikuttaa, että teatterissa näyttelijä enemmän niinku huolehtii siitä kokonaisuudesta. Että se on sillä tavalla enemmän ehkä niinku näyttelijävetoinen, koska esitys viedään alusta loppuun yksinkertaisesti. Näyttelijä tekee sen. Mutta elokuvassahan ohjaaja loppupeleissä niinku ikään kuin tekee niistä palasista sen ja valitsee. Ja se on itse asiassa näyttelijänä itse, kun näyttelen elokuvassa, niin mä en koskaan katso mitään, mitä mä teen. Mä niin kuin luotan siihen ohjaajana, hän loppupeleissä sitten päättää, mitä sieltä otetaan. Mutta semmoinen näyttelijä kuin Annu on, joka kokeilee ja lähtee heittäytymään, niin se on paras näyttelijä. Kiitos, kiitos. Joo. Ja itse kun on nyt ohjannut jonkun verran, alkanut ohjaamaan, laajentanut tätä toimialuetta, niin olen ohjannut yhden ison jutun ja ensi kesänä ohjaan toisen, niin se on just tosi tärkeä näyttelijälle pystyy ottaa ohjausta vastaan, mikä on varmaan kaikille ihmisille aika kiva ominaisuus, että sitä tietenkin täytyy kehittää aina eteenpäin itsessään, että pystyy olemaan avoin ja ottamaan sitten vinkkejä. Niin, koska se on ainoa tapa kehittyä. Jos sä tavallaan kuuntelet, mitä muut sanoo ja otat vinkkistä vaan, hei ja joo ja tää voisikin mennä tänne. Et jos aina vaan ajattelee, niin kuin mitä itse sanoo, niin silloin sä teet niitä omia ratkaisuja pelkästään. Mutta se toisten ratkaisut voi laajentaa sitä sun osaamista ja antaa uusia mahdollisuuksia. Et se on niin kuin molempien etu. Joo, mutta hei, te olette täällä Satakuntalavalla. Ja tämän keskustelun otsikko on Minun Satakuntani sanat. Niin kertokaahan nyt vielä varmuuden vuoksi meille, että miten te nyt oikeasti liitytte siihen Satakuntaan, mikä tämä osaston teema on? No mä olen Porista kotosi ja Marikin on vissiin Porista. Mä oon Porista, joo. Mä oon kyllä Rauman sairaalassa syntynyt, mä oon porilainen. Mä voin kertoa kohta, miksi mä oon Rauman sairaalassa syntynyt. Mä oon syntynyt Noormarkun sairaalassa, kun äiti ei kerennyt minnekään muualle, että ei kerennyt Poriin saakka synnyttää. Nyt lähti Porimurre käyntiin. Joo, eikö tietoa noin? Joo. Nääs, ei kun se olikin Tampereella. Ja mä oon siis tosiaankin Porissa kanssa lähtisin. Mulla on Annun kanssa molemmat oltu Porin teatterinuorissa, tosin eri ryhmissä. Annu oli Noora Männistön ryhmässä ja mä olin Olli Pellikan. Nyt Ollihan tässä edes meni syksyllä just kuukausi sitten, että rauha hänen muistolleen. Joo, me ollaan molemmat oltu siellä. Mä todellakin olen siis syntynyt Rauman sairaalassa siitä syystä, että äitini meni Porin sairaalaan, kun mä olin syntymässä, ja sieltä sanottiin, että eikö rouva Rantasilla tiedä, koska lapsi syntyy, vaikka neljäs lapsi on jo tulossa. Ja hän meni kotiin, ja hän sanoi, että ikinä menee enää sinne. Ja kun minä sitten aloin syntyä, niin todellakaan ei menty sinne Poriin, vaan menimme Rauman sairaalaan. Et siksi mä olen syntynyt Rauman sairaalassa. Mutta kirjat on siis Porissa kyllä, että olen siellä sitten. Siellä kirjoilla, mutta tosiaan asuin 18 ensimmäistä vuotta. 81 muutin sitten Helsinkiin ja siitä saakka olen asunut Helsingissä, mutta mulla on tosi lämpimät muistot erityisesti niin kuin Porin kulttuurielämästä. Se oli tosi vilkasta. Siellä oli ihan maailman paras kirjasto. Sinne tuli ihan ensimmäisten joukossa musiikkikirjasto, mikä oli todella korkeatasoinen. Hyvät virkailijat, auttavaiset. Teatterinuoret kokoontui siellä kirjaston alakerrassa työväenopistossa. Meillä oli elokuvakerho siellä. Pelmu eli Porin elävän musiikin yhdistys silloin 70-luvun lopussa tehtiin. Se oli siis todella virkeä
kulttuurikaupunki nuorelle, ja se on sitä edelleen, mitä ainakin mä oon ollut niin Porin kulttuurilähettiläänä nyt tuon viimeistä vuotta, niin olen siihen nimenomaan halunnut vaikuttaa, että se edelleenkin olisi nuorille. Nuorilla olisi mahdollisuus harrastaa erilaista kulttuuria Porissa. Se on ollut mulle tosi tärkeää nuorena. Joo, mä komppaan Maria. Mulla on samat kokemukset, että ja Porissa on myöskin tehty mahdolliseksi, että kaikessa ei tarvitse olla se raha edellä niin kuin kädessä. Kun itse kun on lapsien harrastuksia nyt tässä seurannut, niin ainakin pääkaupunkiseudulla niin se on aika sillä tavalla, että jos haluat mennä näytelmäkerhoon, niin se on se 200 € ja 200 € ja 300 €. Että Porissa oli silleen hyvä harrastaa, vaikka ei ollut sillä tavalla niin kuin vanhemmilla välttämättä paljon sitten sitä rahaa käytettävissä niihin harrastuksiin. Ja Porin kirjasto, oi mitä ihania muistoja. Kyllä. Ensimmäisiä treffejä siellä aina odotteli poikaystävää ja musiikkikirjastossa kuuntelin Appaa, Dancing Queen ja oi Chiquitita. Joo, ja sitten Porin kirjasto jotenkin oli musta silleen, siellä tosiaankin tuli vietettyä todella paljon aikaa. Siis tuntitolkulla. Kyllä, koulusta suoraan sinne joo. Ja sitten niin kuin mitä kaikkea siellä teki, mutta itse siinä rakennuksessa siis, joka päivä. Ja se oli ihana, siellä oli semmosia niin kuin sohvia, millä pystyi lukemaan ja nojaa tuolla ja missä pystyi niin kuin rauhassa kasveja ja se oli tosi kivasti sisustettu siellä viihtyä. Kyllä, kyllä. Ja sitten se on vielä Porista sanottavaa, että esimerkiksi nyt kun haastattelin siellä teatterinuoria, niin se Pori on sillä tavalla jännä nuorten teatteriharrastuspaikka, että siellä on poikia todella paljon näytelmäkerhoissa. Ja sitä esimerkiksi Helsingissä ei ole, siellä on pelkkiä tyttöjä lähestulkoon, eikä yksi tai kaksi poikaa siellä. Mutta se on musta hienoa, että se on löytänyt niin molemmat sukupuolet nuorista. Porissa on tämmöinen erikoisuus. Mutta hei, tunnistatteko te tällä hetkellä nyt teidän omassa taiteellisessa työssänne jotain siitä, mikä on niin kuin tavallaan satakuntalaista teissä tai millä tavalla se Pori elää tai ne kokemukset ja opit, mitä Porista olette saaneet. Mitä se satakunta teille tällä hetkellä? No mä ajattelin sitä satakuntalaista huumoria. Joo, mun täytyy sanoa, että mä en kyllä tiedä, mitä se on, mutta Niin, koska sitä ei ole. Niin, sitä ei tavallaan, sitä ei ole. Satakuntalaiset on tosi vakavia. Ne on tosi vakavia ja sitten se, mikä siinä on kauhean kiva, on se, että tietysti aluksi ei pääse ehkä sisälle niin helposti, mutta sitten kun se satakuntalaisen saa ystäväksi, se on todella ystävä. Että satakuntalaiseen voi niinku luottaa. Kyllä, joo, mutta se huumori on jotenkin mustaa. Vähän silleen niin kuin jotain ominaislaatusta siinä on, että satakuntalainen kyllä nauraa satakuntalaisen kanssa samoille jutuille, mutta ei välttämättä niin kuin muut ulkopuoliset. Ja selkeästi vähemmän kuin karjalaiset. Kyllä. Hei, pitäisikö kysyä nyt, että kuinka moni tässä yleisössä on satakuntalainen? Käsi ylös nyt. Okei, eli tässä on joukko, joka ymmärtää, mistä puhutaan ja jolla on hauskaa, ja sitten te muut valitettavasti, niin yrittäkää nyt jotenkin pysyä peesissä tässä mukana, miten tämä homma menee. Mä huomasin sieltä semmosia nauruja ja hymyjä, kyllä. Okei, se ei ollut siis virhe. Mutta siis se, että satakuntalainen jotenkin, mä itse olen miettinyt sitä, että onko se vaan niin kuin ikään kuin perheen perintöä, vai onko se todellakin jotain satakuntalaista, että kyllä niin kuin aika pitkään katsoo ennen kuin ihmisiä jotenkin luottaa. Et vähän niin kuin, että kuka, millainen toi tyyppi on ja voiko siellä luottaa, mutta sitten jos on ystävä, niin sitten se on ystävä, että ehkä siinä on jotain, mitä satakunnasta on lähtenyt. Ihanaa, mä muistan yhden satakuntalaisen paras kaveri oli ei, varmaan ei saa sanoa nimiä nyt, mutta me ollaan tunnettu siis 9-luokasta asti. Ja aina kun mä näen hänet, mä näen häntä vieläkin, me tavataan aina silloin tällöin, niin se on samoista lähtökohdista taas keskustellaan. Et ihan niin kuin ei olisi oltu niin kuin päivääkään erossa. Että. Ja mun paras ystäväni on semmoinen porilainen, minkä mä tapasin 10-vuotiaana. Ja edelleenkin tunnetaan ja ollaan siis parhaita ystäviä, että kyllä se satakuntalaisuus näkyy sillä tavalla varsinkin tässä arjessa. Joo, me hei ollaan täällä Turun kirjamessulla, eli täällä on pohjimmiltaan ja perimmältään kyse kirjoista, kirjallisuudesta, kirjailijoista ja kaikesta tästä kentästä. Ja tietysti nyt te kirjaston suurkuluttajina sieltä Porista lähtien olette jo hyvin lähteneet liikkeelle myös keskustelemaan tästä teemasta. Mutta minkälaisia te olette lukijoina, kirjallisuuden käyttäjinä? Mikä teillä on kirjallisuudessa tärkeää? No mä luen aika sekalaisesti kyllä. Nyt noin vähän viime aikoina tullut luettu lähinnä tuommoista
opiskeluun liittyvää kirjallisuutta, eli tämmöisiä, mä opiskelen lyhytterapeutiksi, niin on niitä kirjoja lukenut aika paljon, tämmöisiä kirjallisuus, tämmöisiä referaatteja, Onnen taidot taisi olla viimeisin, jonka luin nyt tuossa just viime viikolla. Mutta lähinnä se, että mitä itse, mä oon kirjoittanut 4 näytelmää, pari kuunnelmaa ja sitten oon kirjoittanut telkkasarjaa jonkun verran yhteistyössä työryhmässä, niin ajattelin just tätä haastattelua varten, että mitä siinä, miten se satakuntalaisuus näkyy jotenkin siinä, niin kyllä se jotenkin, mä laskisin itseni kuitenkin semmoinen jonkunlainen musta huumori ja sellainen jääräpäisyys siinä myöskin siinä tekemisessä, että sitä vaan niin kuin jotenkin sillä tavalla umpimielisen innokkaasti eteenpäin mennään. Jurputtaa menemään. Joo, en tiedä. Joo, mutta ja semmoista jotakin hämärää huumoria itsessäni oli ainakin. En tiedä sitten, onko se sukuvikat vai onko se geeneissä vai onko se satakuntalaisuutta, mutta semmoisen ainakin itsessäni ominaislaatuisuuden. Niin, että se ei voi tulla mistään muualta kuin sieltä Satakunnasta. No kirjoista mä luen todella paljon. Ja mulla on välillä ahdistus siitä, kun mä oon varannut kirjoja ja sitten tulee niin kuin 4 kuukauden päästä, tai tulee 5 kirjaa samaan aikaan, ennen kuin mä luken ne kaikki sen kuukauden aikana. Mä en mielelläni lopeta mitään kirjaa. Mä oon lopettanut todella vähän kirjoja. Nykyään vanhemmiten, kun ne kerkee kaikkea, niin muutaman kyllä, mutta todella vähän. Mä oon lukenut nyt viimeksi Haruki Murakamin uusimman Miehiä, ja mä oon tosi huono kirjojen nimissä, mutta kirjailijat mä muistan. Haruki Murakamin uusimman Miehiä ja jotain, novellikokoelma. Ei ollut musta hänen parhaimmistoa, mä oon lukenut hänen kaikki kirjansa. Sitten mä luin tämän esikoiskirjailija Antti Ritvasen Miten muistat minut, taisi olla se nimi. Se oli aika hyvä, sitten mä pidin itse asiassa aika paljon. Sitten nyt mä luin Joni Skiftesvikin, nimeä en muista, mutta sen hän oma elämänkerta tyyppisen, mikä oli musta tosi hyvä myöskin. Mä luin tosi paljon kotimaista kirjallisuutta, itse asiassa eniten sitä. Ja uusia. Harvoin luen 2 kertaa mitään, koska on niin paljon kaikkea uutta, mitä pitäisi lukea, mutta siis joo, nytkin on kirjastossa hirveä määrä, mitä on siellä lainassa. Katsotaan, koska ne tulee. On uusi tuo Juurihoito, tuli siis tuon Miika Nousiaisen, se on siellä ja odottamassa, koska mahtaa tullakaan. Ja sitten esikoiskirjailijoita mä luen tosi paljon, koska ne on musta aina mielenkiintoisia uusia, mitä uusia on tulossa. Ja naiskirjailijoita myös. Annetaan ihan periaatteessa nyt, kun niitä rupeaa tulemaan, niin niitä luen mielelläni. Onko sulla on joku sellainen todella lempikirjailija, jonka teoksena olet jotenkin erityisesti jossain kohtaa hurahtanut tai innostunut? Kuka on sellainen, joka ensimmäisenä nousisi mieleesi? Ei mulla vaan semmosia klassikkokirjailijoita, niin kuin Mika Valtari. Et mä oon lukenut hänen kirjojaan niin kuin useampakin otteeseen. Valentin Korel, mulla on hänen kaikki kirjansa ja suomen ruotsalainen vähemmän tunnettu ihana, niitä mä oon lukenut kans useampaa kertaa, mutta ei mun silleen ole mitään. Mä kauhean vähän seuraan tätä uutuuskirjojen tämmöstä aaltoa, niitähän tulee tosi paljon, Suomessa julkaistaan niin hirveästi kirjoja. Mä lukisin enemmän, jos mulla olisi aikaa, mutta oikeastaan kaikki se lukeminen, mitä mä oon viime vuosina tehnyt, on liittynyt aina johonkin prokkikseen, johonkin työhön tai siihen, mitä mä opiskelen. Että se vapaa-aika on mennyt sitten oikeastaan, mikä kirjoihin on ollut käytettävissä, niin kauhean vähän semmoista kertovaa kirjallisuutta. Ja sit mä oon myöskin tehnyt noita äänikirjoja, että mä oon myöskin lukenut niitä äänikirjoja sitten sillä tavalla on tullut luettua Mari Möröä ja Sofi Oksasta ja tämmöisiä. Mutta hei, nyt tässä itse asiassa olisi tuhannen tällainen paikka sille, että te tunnette hyvin toisin ja teillä on paljon yhteistä historiaa, yhteisiä tuttuja kokemuspiiriä ja muuta sellaista. Mari Rantasila, minkä kirjan sinä suosittelet, että Annu lukisi seuraavaksi? Joku sellainen teos, joka jotenkin juuri tälle kaverille tässä vieressä sopisi. No tätä olisi pitänyt vähän miettiä etukäteen, voi. En kertonut etukäteen. En kertonut, ootas nyt. Jos Annu tulee heti mieleen joku, niin sano vaan, mutta täytyy vähän miettiä. Mulla tulee vaan kaikki vitsejä. Vitsikirja. Ei vitsikirja, semmosia huonoja vitsejä sulle.
se on joku semmoinen, tuntuu se oikein hyvältä. Tota, mitäköhän mä sulle suosittelisin? Oi vitsit. Ehkä mä suosittelisin sitä Antti Ritvasen kirjaa. Muistaakseni, miten muistat minut? Ehkä mä suosittelisin sitä, en tiedä miksi, mutta musta se on sillä tavalla, kun se on esikoiskirja, jos se paljon lue esikoiskirjoja, niin ehkä se kannattaisi lukea. Hän on tota psykologi muistaakseni omaa oikealta ammatiltaan. Ja tota noin, niin siinä oli musta jotain jäänyt hyvin näytelmällistä itse asiassa, elokuvallista. Joo, mä voisin Marille suositella semmoista, anteeksi nyt. Terapiakirjaa. Tota, kun noita, oli puhetta noista elokuvasäätiön apurahoista ja elokuvien niin kuin, tuotantoon saamisen vaikeudesta. Että, siis monet huippuohjaajathan on yrittänyt 10 vuotta jotain käsikirjoitustaan saada ja sitten se on viimein se on tehty. Niin kuin tämä Kellokosken prinsessa esimerkiksi, niin hehän valmistelivat sitä. Ja Tule Morsian. Tule Morsian, joo. Monia vuosia. Lapikulakimallus. Niin joo. Mä suosittelisin Marille semmoista kirja kuin Pieni askel, se on tota elämää traumaattisen kokemuksen jälkeen, että kun tulee tota tää päätös sieltä, että ei välttämättä olekaan saanut rahoitusta, niin sitten Mari voisi ottaa sen kirjan käteen. Ja siellä on monia kivoja harjoitteita, joita voi tehdä sit sen traumaattisen kokemuksen jälkeen. Ja sitten voit ottaa sieltä tulee, aina. Niitä tulee joka tapauksessa, minä hankin. Mutta tämä on sitä elokuvasäätiön nimenomaan sitä mahdollisuutta varten, mutta nythän ne lähtee vetämään kaikki ne sun. Otan vinkistä vaarin, kaikki ei kuitenkaan mene läpi, mitä tässä on suunniteltu. Hei, kiitoksia loistavasti tästä keskustelusta, mutta nyt palataan siihen, mistä me lähdimme liikkeelle, eli ne teidän nimikkorunonne. Aija Ame istuu tuolla sivupenkillä meillä kauniin pienillä pyörillä tuoleilla, nythän siellä voi heilutella vähän tänne suuntaan. Ja tässä, Annu, on runo, jonka sinä saat. Ja minäpä pyytäisin, että lukisit sen nyt sitten tämän keskustelun lopuksi vielä tälle meidän yleisöllemme. Ja Marin runo löytyy puolestaan tästä. Mä en pysty, mä rupeen itkettää. Oi vitsi, tää on ihana. Haluatko auttaa vai? Mä en pysty, mä itkettää niin, mä itkettää niin paljon. No, mä voin lukea. Syksyn aurinko loistaa, ennen kuin liikut, sisälläsi on loskainen uni, jota lempeä mieli nukkuu pois. Puheen sorina tuo saariston huoneeseen, otat hammaskiskon pois, syöt keksiä. Syksyn aurinko loistaa, ennen kuin liikut. Ihana, kiitos. Oli ihana runo. Ehkä mä pystyn nyt lukemaan tämä. Mistä sinut on tehty? Kahvistako? Kivistä? Vanhoista hiluista? Pyykinpesusta? Vai sittenkin lapsen naurusta, salmiakista? Aamuauringosta sateen jälkeen meren rantakivellä, tiiviissä valossa. Ihana, ihan mieletön. Todella hieno. Kiitoksia Annu Valonen ja Mari Rantasilla todella miellyttävästä juttuhetkestä. Ja kiitos. Hyvästä. Mukavaa messujen jatkoa. Lukekaa kirjoja, se kannattaa aina. Ja kiitoksia yleisölle, kun jaksoitte kuunnella loppuun asti. Kiitoksia. Meidän jorinoita.